Noniin. Oliko se Olavi sun elämän toinen hauki? Oli. Noin hieno. Ja nyt mä oon saanut joka päivä yhden kalan eikä kautta. Ja viimeisen kalareissun viimeinen venekunta saapui juuri. Oikeesti. Mä näin vaan ahva. Ai niin, ei siellä ollut mitään. No. Mutta tässä on se, minkä takia mä teen tähän pyysin. Elikkä nykyään kalastuslain mukaan, olipa kenen tahansa pyydys tuolla, niin siinä pitää olla nimi, kenenkä pyydys se on. Ja puhelinnumero, mihin voi soittaa. Jos puhelinnumeroa on, niin pitää laittaa tiukasti tämä osoitetiedot. Ja tietenkin pyydysyksikkö lommahan täytyy myös roikkua siihen, että sulla on lupa pitää katiskaa. Ja nykyään se on tällä visioitua merkittävä, että se näkyy kenenkä se on. Tää on hyvin tärkeetä, jos menette pyydyksiin, niin pitää kirjoittaa oma nimi. Ja sitten jos on pyydysyksiköllä vaan saa pyydyksiä mitä, niin pitää ostaa sitten lommistaan varten, että saa se pyydyksen laittaa jälkeen. Tämä oli se asia, mikä mä haluaisin teille kaikille kertoa. Kuka tiesi? Kaikki tiesi. Hyvä juttu. Sitten kun ollaan tuolla veneliikennealueella ja muuta, niin sitten laki vaatii 1,5 metriä pitkän kepin. Ja liikkuu vähintään 20 metriä kanttiin. Missä on venetäydät ja isompi veneliikennä. Tuolla mitä näitte, tuolla selällä oli niitä muutamia. Katsoislippu on sen takia, että jokainen tietää, että pyydys voi olla 1,5 metriä pinnettä. Jos se on syvää laskettu, sitten ei tarvitse olla kuin yksi. Mutta tämä katsoislippu on merkkinä siitä, että se voi olla pinnassakin ihan se pyydys, että se ei pääse edes moottorilla yli. Semmoiset on systeet. Ja näin tästä alkaa leirin purku. Kukkuu. Onko paljon pakattavaa? Ei tunnu pahalta. Ehkä. Siika, muikku, kirjolohja, taimi. Mihinkä kalalaji ryhmä? Mitäs leirillä on mennyt? Hyvin! Mikä se on ollut kivinta? Kalaaminen. Syöminen. Saunaminen. Eikö ollut kaikki kivaa? Letut! Ei. No niin, tuleehän se kaikella. Kaikki on ollut kivaa niin. Joo. Se on vähän ehkä hirveesti jo harmittanut. Ei. Olis kaikki saanut kalaa? Joo. Täällä on sitten jokaiselle! Jokaiselle. Tässä on kaksipuolinen vieras ja ette ihmettele, että minkä takia toista puolta avataan. Tällä toisella puolella on jikivehkeitä. Sitten se käännetään toiselle päin ja toista puolta löytyy sitten heittohuisteluvehkeitä. Vau! Wow. Ja tietenkin kaikki saa sen pakinkin, mutta milloin kuitenhan te tarvitte, kun te aina heittelet tuota heinikkoja, niin jää sinne sitten tänne. Ai niin! Olla hyvä. Kuka viikkei? Osaa nuo. Tuo jo hieno. Tuo jo. Vitsi, sulle tulee kaikki. Laki on tommonen.